Moi ja tervetuloa Cocktailmyyn pariin. Tänään meidän kuinkaossa tehdään vielä glögin juomia, eli Laku Toffee glögi. Nyt ollaan joulun välipäivissä, ainakin laskennallisesti. Niin ei mitään, tässä on sitten vuoden viimeinen Pramia-jakso. Kiitoksia Pramialle ja kiitoksia teille, kun olette jaksaneet näitä katsella. Toivottavasti olette myös kotona tehnyt ja ovat maistuneet hyviltä. Mutta todellakin, glögi-hommia. Mitäs tässä meillä on nyt luvassa? Eli pääraaka-aineena meillä nyt on sitten Pramian Silver Toffee, eli hopeatoffee liköri. Toki nykyään se on Alkossa Laku Toffeen nimellä, muuten sama tuote. Ja sitten käytetään myös Pramialta Barbados-rommia. Antaa pikkusen ytimekkyyttä, vähän niin kuin siinä kettuglökkissä käytettiin pikkusen sitten metsän henkeä väkevää mukana. Ja näähän on sitten ihan Pramian vakion valikoimassa olevia tuotteita. Ja glögin osuus, miksi korjata, jos se ei ole rikki, käytetään loimun alkoholinen glögi. Tämä on hyväksi todennut ja varmasti toimii tässäkin. Ja klassiset koristeet, tällä kertaa mantelit ja mantelilastut ja rusinat. Ei mitään, rakennettu juoma, helppo tehdä. Nämä on esikuumennettu tsaikkalasi, niin kuin aina. Kaksi osaa lakutoffeeta, jos mä otan auki, se on helposti, eli 5 senttiä. Ja siihen sitten pistetään noin. Yksi osa Barbados-rommia, eli 2,5 senttiä. Näyttää jo hyvältä. Sitten kaadetaan kuumaa glögiä päälle. Tää voi tehdä toistepäin, että eka glögiä ja sitten alkoholit. Ja vedetään tosta vielä mantelit ja rusinat. Ja siitä yksi Laku Toffee glögi. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Täytyy myöntää, että tulee kyllä glögi kiintiö täyteen tämän vuoden loppupuoliskolla. Siis tuoksussa tämä Silver Toffee tulee todella voimakkaasti esille, mutta maussa kyllä, mutta sitten nämä tulee myös hyvin. Ei maistu pelkästään lakritsalta ja toffeelta. Joo, siis semmonen kermanen tuoksu. No, ihmiskatti, hyvää. Hei, kiitoksia.